Mikäli OneDrive on synkronoitu, voit jakaa tiedostoja suoraan täältä kansiosta. Jakaminen käy niin, että napsautat hiiren kakkospainikkeella täällä OneDrive-kansiossa olevaa tiedostoa ja valitset sitten jakokomennon. Ja jakokomennon ulkoasu ja toiminto riippuu nyt siitä, oletko koti- vai työversiossa. Kotiversiossa valitaan jaa OneDrive-linkki. Tämän jälkeen saat ilmoituksen, että linkki on valmiina liitettäväksi. Eli leikepöydällä on nyt www-osoite, minkä voit antaa mihin tahansa sovellukseen, esimerkiksi sähköpostiisi. Työversiossa OneDriveissa saat hieman enemmän vaihtoehtoja. Täällä, kun napsautan hiiren kurs kakkospainikkeella tiedostoa, valitsen taas jaa. Mutta tällä kertaa sen sijaan, että linkki vaan kopioitaisiin leikepöydälle, avautuu minulle erillinen ikkuna, jossa määritämme linkin samalla tavalla kuin selaimen kautta jaettaessa. Täällä syötämme kenelle haluamme jakaa, ja tässä, kuten tuolla selainnäkymässä, minulle tarjotaan muita työpaikkani, työntekijöitä, kun kirjoitan tänne nimiä. Syötän taas hyvän viestin, ja mikäli haluan määrittää, pääseekö vastaanottajani muokkaamaan tiedostoa vai ei, napsautan yläpuolelta käyttöoikeuksien painiketta ja voin täältä määrittää, miten tämä jako tehdään. Esimerkiksi tässä tapauksessa valitsen, että muokkaaminen on sallittu ruksaamalla kohdan sallin muokkaaminen eli allow editing. Viimeistelen käytä eli apply painikkeella ja lähetän tämän tästä eteenpäin lähetä eli send painikkeella. Kas näin. Vastaanottajalle lähtee nyt sähköposti tämän kyseisen tiedoston jaosta, ja hän voi tiedoston avata sitten napsauttamalla kyseisestä sähköpostista löytyvää hyperlinkkiä, ja pääsee suoraan muokkaamaan tiedosta. Pane merkille, että kun jaat tiedostoja tällä tavalla, vastaanottaja saa suoraan oikeuden tähän tiedostoon omalta tietokoneeltasi tai omasta OneDriveistasi tarkemmin ottaen. Kun vastaanottaja avaa tiedoston, hän näkee viimeisimmän version tiedostosta sillä hetkellä, eli jos muokkaan tätä tiedostoa jakamisen jälkeen, myös tekemäni muokkaukset näkyvät niille vastaanottajille. Samaten jos annan käyttäjälle oikeuden muokata tätä tiedostoa, enkä pelkkiä lukuoikeuksia, tämän vastaanottajan tekemät muokkaukset jäävät myös minun päässäni olevaan tiedostoon. He voivat konkreettisesti tehdä muutoksia minun tiedostoihini, kun annan heille muokkausoikeudet. Ja muokkausoikeuksia siis varovaisesti.